Tervetuloa tutustumaan meidän Minno-projektiin. Meidän Minno-projektissa toteutimme standi-idean, jonka tavoitteena on saada opiskelijoita mukaan innovaatiokeskittymän toimintaan. Tässä hieman tuotoksia. Instagram-mainos, jonka tavoite on houkutella opiskelijoita käymään standilla ja pelaamaan Kahoottia, josta voisi voittaa haalarimerkkejä. Tehtiin standille innovaatiokeskittymästä ja TKI-toiminnasta posteri. Tehtiin myös yhteystietokortti, jonka avulla opiskelija voi ottaa yhteyttä innovaatiokeskittymään.